Tero Vanhanen ja Harri Iso Herranen. No niin, tervehdys kaikille. Nyt mua harmittaa, kun mä asun Mäntsälässä, että jos Sipe olisi ottanut muhun yhteyttä, niin mulla olisi ollut tämmöinen piirustus täällä näin tätä tota evan, toi kuvastaa niin viitesuunnitelmaa tai tarkkaa kaavaa, mitä meille yleensä tulee, että hei laskekaapa nyt äkkiä tarjous tähän näin. Ja, ja sitten meidän ratkaisukehitysvoimat, arkkitehit, insinöörit, laskijat alkaa niin kuin kattoa. Ja useasti me spekuloidaan ja harmitellaan, että vitsi kun tämänkin olisi voinut vähän toisin tehdä, että, että arkkitehti ikään kuin ei aina onnistu näissä viitesuunnitelmissaan, ainakaan kustannustehokkuusmielessä, mitkä meille tulee. Ja sitten me, me suretta, että voi kun me oltaisiin oltu siinä varhaisemmassa vaiheessa messissä, että oltaisiin voitu ottaa yhteinen luovuus, luovuuden skaalaaminen käyttöön, vähän katsoa, että minkälainen konsepti tässä voisi pelittää kaikista parhaiten win-win-win niin -win situationina, tai olisiko ollut niin kuin, että oltaisiin yhdessä lähetty kokoamaan siitä, siitä sitten sellaista symbioosia. Mutta monesti sitten on vielä niin, että siihen viitesuunnitelmaan on mennyt monta vuotta ja monta sataa tonnia ja, ja kaupunkikuvaprosessi on voinut olla vaikka tämmöinen. Niin eihän niitä lähetä heti muuttamaan niitä kuvia jonkun rakennusliikkeen niin Penninvenityksen johdosta. Mutta se luovuus, voi kun me yhdessä voitaisiin luoda ja leikkiä enempi näissä hankkeissa alkuvaiheessa. Tokihan niin luovuudesta tämmöinen kuva, että se on vähän tällaista jurottamista. Mutta tota, tämäkin on fake news, hyvä yleisö. Sata vuotta sitten Sibelius ja maalaritoverit siinä juhlivat, niin arkistosta löytyy kuva, että ei se luovuus, ne on jurottamista siellä kämpissä ollut aina. Ja silti niin kuin on feissi kuitenkin setelissä, niin kuin Jukkakin tuolla puhui, niin on juttu. Eli se luovuus. Niin jotenkin kun ajattelee näitä meidän, meidän kerrostalohankkeita, mitä tänne nousee, nousee, niin, niin näähän on hyvin samankaltaisia sama kuka niitä tekee. On tuollainen möykkytalo, pökkylätalo ja L-muotoinen talo. Jokaiseen menee monta sataa tonnia ja pari vuotta suunnittelua ja sitten niin loppukäyttäjälle on taas se sama möykky. Et vähän tää tämä huutaa niin oikein vakiointia. No, sitten yksi tapa ottaa sitä luovuutta käyttöön, virallinen viranomaistapa on järjestää tontiluovutuskilpailuita, arkkitehtikilpailuita. Mutta sitten niissä on se aina se yleinen harmi, että ne tuppaa vaan olemaan valitettavasti vähän kalliimpia ne rakennukset, kun siellä on myös ripaus sitä Sipen mainitsemaa taidetta mukana. Ja jos ajatellaan sote sairaalat, päiväkodit, koulut, tällaiset, niin se itse toiminta ehkä tarvittisi enempi sitä rahaa kuin se, että tehdään niin kuin monumentti. Eli ne ei välttämättä aina sovi mielestäni kaikkeen ne arkkitehtikilpailut. Ja sitten jos kansalt vielä kysytään sitä laadusta, niin on, on, hyvin monta selvitystä, että aika moni kansalainen tykkää jostain muunlaisesta laadusta kuin me ammattilaiset, arkkitehti, safakuplan Kuplan niin kuin jäsenet. Että ehkä tällainen moninaistaminen monipuolisuus voiskin olla enempi niin sitä laatua ja siihen tarvittaa sitä luopluutta ja yhteiskehittelyä. No Jukka mainitsi nämä kaavat. Mitä isompi kaupunki, mitä keskemmällä kaupunki ollaan, sitä tarkempi tämä asemakaava on. Eli siinä on just tehtävä semmoinen niin kallis, hankala, vaikea, makkara talo. Ja jotenkin niin kuin tässä on kaksi kaupunkia, Helsinki ja Oulu. Jos katsotte, että minkälainen ikään kuin Helsingin ja Oulun niin kuin hintataso on, joulu on vähän halvempi. Joulukin on ollut ihan vetovoimainen kaupunki, kasvaa edelleen. Niin eihän se tarkoita, että on kaupungin keskusta, että meidän pitäisi tehdä aina sellainen detaljit oikein tosi tarkka kaava. Gründerit, rakennusliikkeet, rakennuttajat, asuntosuunnittelijat, asuntohankekehittäjät tykkäisivät tällaisesta väljemmästä kaavasta sen johdosta, että sinne voisi tehdä sellaista talotyyppiä, josta aukeaa vaikka enempi ikkunanäkymiä, ettei katsella naapurin seinää ja totta kai vähän edukkaampia massoja. Ja vähän siihen markkinaan liittyen, että mitä niin kuin asuntomyynti, asuntomarkkinointi meinaa, että hei tämmöinen niin myyisi, että pääsisi sellaista tekemään. Ei tämä sen niin kummempaa ole, että olisi kiva, että aina nähtäisi koko putkessa kaavotuksesta. asunto, myyntiin, että meillä on niin kuin yhteinen asiakas, eli se kuluttaja. Mietittäisiin enemmän yhdessä hinta-laatu-kustannussuhteita, eikä niin vaan, että laatu-laatu-laatu, ja toinen on Excel-Excel-Excel. Vaan soviteltaisiin yhteen näitä juttuja. Ja toi umpikortteli, mä oon jostain syystä nyt huomannut, että monella arkkitehtikollegalla on sellainen umpikortteli fetissi. Ja tota... Ni, ni, niitä pakotetaan tekemään aina tuonne kaupungin keskustaan ja vähän sivummallekin. Niin siinä oikeastaan nyt, kun lähti miettimään taas käyttäjän kuluttajan kannalta, niin halutaan varmistaa se, että varmasti naapurit kattavat toinen toistensa seiniä niin että onko se sitten niin se laatu taas. Ja kokeilin, kun päättäjät sanoivat, että kun pitää olla näin ja näin paljon nyt rakennusoikeutta ja tehokkuutta, korttelitehokkuutta, että on pakko tehdä umpikortteleita, niin tiputtelin tuollaisia pistetalomaisia massoja tuohon Jätkäsaareen umpikorttelin paikalle, niin kas kummaa kemmejä tuli jopa enempi. Ja ihmiset katselevat puita kehystettyjä näkymiä, valoaukkoja, joka saattaa olla monesta laatuun olisi kiva, että enempi selvitettäisiin ja tutkittaisiin näitä juttuja yhdessä. No sitten tietysti, niin tästä on paljon mediassa keskustelua, että kuinka paksuja tai solakoita talot on, niin Jukka tuossa esitti katteeseen ja tuottoon liittyviä lukuja, niin jos me jouduttaisiin tekemään tämä sama rakennusoikeus yhden portaan talon sijaan kolmen portaan, tällaisena oikein superhyvä laatu talona, niin meidän toiminta valitettavasti menisi tappiolle, ellei me nostettaisi sitä kohteen asumisen, asuntojen hintaa. Ja mä en ole hirveästi kuullut 25-vuoteen, että on liian halpoja asuminen, että ne on ollut aina liian kallista. Niin taas, että meidän pitäisi yhdessä katsoa näitä hinta, laatu, maksuhalu, maksukyky, suhteita. ja sitten lähteä sovittelemaan luovuus edellä yhteiskehitellen kaavoittajan, lupakäsittelijän, päättäjän, asiakkaan, rakennuttajan ja muiden kanssa näitä juttuja. Ja se yhteiskehittely, niin meidän Suvela-hanke Avaran kanssa, mikä tuossa tehtiin, saatiin oikein niin palkinto Espoon rakennusvalvonnalta, vaikka oli tällainen 17-metrinen vonkaletalo, niin tässä kokeiltiin tällaista asuntokirjastomaista lähestymistapaa. Eli ei lähdettykään siihen, että lähdetään luonnostelemaan se puolitoista vuotta ja käytetään puolmiltsia rahaa, vaan hiotaankin vuosi vuodelta parempia ja parempia osaratkaisuja, mistä kootaan uniikki kokonaisuus tontille kuin tontille, mitkä ikinä sen tontin vaateet ja asiakkaan vaateet sitten ikinä ovatkaan niin tämä oli sellainen kahden tunnin prosessi, kun, kun avaralta tuli meille tieto, että tämmöinen tontti, tällainen asuntojakaama, niin sitten laitettiin meilissä kuvat tulemaan, että olisiko tämmöinen hyvä. Ja se olikin justiin niin kuin hyvä. Ja siinä sitten mietittiin tätä yhteiskehittelyn mahdollisuutta. Ajateltiin projektipäällikkö Vili Huuppolan kanssa, että tällainen juttu olisi niin kuin kova juttu, koska tuon punaisen talon kohdalle kaava vaati 12 kerroksi sen talotörröttäjän, joka on aika kallis tehdä. Ajateltiin, että mitä jos olisikin kolme samanlaista kahdeksan kerroksista, eli ikävä tällainen kaupunkikuollinen poikkeama. No, sitten mentiin kysymään rakennuslupaa viraston johtajan leidiltä Espoosta, että mitä jos olisi tämmöinen. Ja he kertoi, että ei kun tähän kulmaan haluttiin vähän niin kuin erottua, erottuva massa, siksi oli korkeampi. No sitten mä sketsapilla käänsin tätä taloa 90 astetta, että voisiko ne näin niin kuin erottua. No sehän erottui, eli 15 sekunnissa saatiin tämä poikkarilupa käsiteltyä, ja toi monta sataa tonnia halvempi ikään kuin suunnitelma. Nyt mä taisin paljastaa, millaiset tuntipalkat meillä on, että Jukan kalvot oli päin honkia. Mutta tuossa kuitenkin sitten tuli kosto ikään kuin siinä helppoudessa, että sitten kun mentiin kaupunkikuvaprosesseihin, niin bongattiin tämmöinen tolppa. Ja jos parveke on tuettu maasta, niin mä olin oppinut arkkitehtikollegoilta, että tulee epäpaikka, että tolppa on poistettava. No, me jouduttiin poistaa tietysti nämä kiltteinä, poikine ja tyttönä nämä tolpat. Niin siitä tuli 150 tonnin lisälasku, kun me joudutettiin tekemään sökeille ripustetut parvekkeet ja rungon teko ja kaikkea muuta sellaista. Niin jos mä vaikka äidiltäni niin kysyisin, että äiti kulta, että kun otetaan nämä tolpat pois, että olisiko se niinku 150 tonnin sijoituksen arvoinen. No voitte kuvitella, mitä äiti sanoo. Meillä pitäisi olla paljon paljon enempi yhteiskehittelymahdollisuuksia näissä kaupunkikuvaprosesseissa herranen aika. Tämä on niin aikuisten leikkiä po poistella näitä tolppia tai lisäällä niitä. Et yhdessä katsottaisiin, että voisiko tämä olla riittävän urbaani, ettei vaan ole niin lähjömäinen kompleksi kyseessä. Et jotenkin se... Kai Vartian on niin upean kuvan piirtänyt, piirtänyt niin tästä meidän putkimaisesta vuosien prosessista, mikä menee miljoonia Eräskin rakennusliike Tornitalo-hankkeen seitti viisi miljoonaa ja iski hanskat tiskiä, että ei tästä mitään tule. jotenkin niin kun, olin ely kerran esittelemässä tätä näin ja he olivat niin harmissaan, kun he on mukana tässä kahvitunnilla tai Laitoin heidät tänne pernaan, <coughs> niin nyt sitten oli taas niin kun, lopputulos välttämättä ei siinä paljon parantunut. Minen ihana asiakas Niina Puumalainen Aviaresta, tässä on nyt viimeinen esimerkki, mitä tämä yhteiskehittely tarkoittaa, niin oli nimekkäällä arkkitehdillä lähtenyt tekemään viitesuunnitelmia ja sitten hän vaan niin miettii, mietti, että miten rakennettavuus, että yhteiskehittely, kvalitatiivisuus, poikkitieteellisyys, niin että mitä siitä voisi ehkä tehdä lisää. No, itse sitten menin tekemään näkymäfriikkinä taas, tämä näkymät on näkymättä mun fetissi varmaan, että puistoon voisi avautua tämä kortteli, kun se oli puiston vieressä, ettei katella toinen toistensa seiniä. Niin sitten tuli sattumalta eheämmät, paljon edukkaammat massat myös. Ja sitten kaavoittaja tykkäsi, että tämähän onkin hyvä, että tehdäänpä tämmöinen. Eli tuli edukkaampi ja asukkaiden kannalta laadukkaampi. Niin näitä on niin kuin meillä on lukemattomia, mitä tässä ei kerkeä kaikki niin kuin esitteleen. Mutta itse sitten jouduin kyllä piirtämään, että miltäs nyt sitten Tieron kohtuuhintainen kaupunkikuva näyttää, että on varmaan hirveät bulkkiskeidaa. Tältä se sitten näyttää. No äidin mielestä se on ihan kiva, se, se niin riittää mulle. Ja tokihan hyvä yleisö, se on teistäkin, että minkä tasosta laatusta haluatte tilata. Täällä on Servistin tomppa tämän työn takana, Pasilan finaali, niin, niin totta kai voidaan tehdä niin mitä vaan, kunhan yhdessä mietitään hinta, kustannus, laatu, suhdetta ja sitä, että kuka tuonne lopulta muuttaa ja mitä he haluavat. Ei sen kummempaa. Ja näihin juttuihin voi tutustua sitten lisää tuon taukovideon kautta tai käydä sitten katsomassa nettisivuilla. Kiitos. No niin, kiitos Tero. Tuota, tuossa on ensiksi tuollainen tähän mun tulevaan esitykseen sitä sivuava kysymys, eli tuohon voitte käydä siellä äpissä vastaamassa. No niin, Tero tuossa äsken kertoi, että mitä toi kaavoitus ja määräykset vaikuttavat noiden rakennushankkeiden kustannuksiin. Mä jatkan tästä samasta aiheesta kertomassa, mitä se tarkoittaa ihan oikeasti euroissa. Ja mä käytän tässä esimerkkinä näitä Firan toteuttamia pysäköintitalohankkeita. Eli mä oon ollut toteuttamassa 27 pysäköintitaloa ja näihin on rakennettu noin 9000 pysäköintipaikkaa. Nämä kohteet sijaitsevat tässä pääkaupunkiseudulla ja Lahdessa, ja suuri osa näistä kohteista on näiden suurten kaupunkien rakennuttamia julkisen hankinnan kohteita. Eli nämä kaikki kohteet on saatu niin kuin kilpailutuksen kautta. Eli näiden joukossa ei ole yhtään tällaista oma-perusteista kryndikohdetta, Ja näin ollen voidaan sanoa, että tässä listassa näytetyt hinnat, niin on ihan oikeita markkinahintoja. Ja tosiaan nuo hinnat, mitä tuossa listassa näkyy, niin ne on ö, verottomia toteutuneita hintoja tilaajalle. Ja sitten mä oon vielä semmoisen tempun tehnyt, että mä korjasin nuo kaikki hinnat niin kuin tämän vuoden tammikuun hintatasoon, joten siinä mielessä ne on niin kuin vertailukelpoisia keskenään. Ja sitten tuossa on muutama kohde, minkä lukuja mä en ole näyttänyt, mutta ne on kuitenkin tuossa tilastoinnissa mukana, mistä mä tuun tässä puhumaan. Ja tuosta nähdään, että halvimmillaan pysäköintipaikka on pystytty toteuttamaan alle 15 000 eurolla, ja kallein pysäköintipaikka on maksanut reilusti yli 50 000 euroa. No, tämä hajonta näissä hinnoissa on niin kuin aivan valtavan suuri. Ja nyt seuraavaksi mä tuun avaamaan sitä, että mistä tämä hajonta johtuu. No, tuossa seuraavassa esityksessä Topi tulee puhumaan, että kuinka me on tuolla asuntorakentamisen puolella pystytty tehostamaan sitä tuotantoa sillä lailla, että on saatu parannettua sitä kustannustehokkuutta. No ihan samaa me on tehty myöskin täällä parkkitalon rakentamisen puolella. Eli me on kehitetty tällainen pysäköintitalokonsepti. Ja nyt kun me on toteutettu nämä 27 pysäköintitaloa, niin me on kohdekohteelta pystytty niin kuin kehittämään tätä meidän konseptia entistä laadukkaammaksi ja kustannustehokkaammaksi. Ja tuosta edellisen sivun kalvolta mä sitten kokosin nämä kaikki konseptin mukaiset pysäköintitalot, mitä me on toteutettu. Ja laskin niiden keskihinnan, mitä se on tullut maksamaan. Niin mä sain, että se on alle 22 000 euroa per pysäköintipaikka. No sitten me on toteutettu myöskin useita tällaisia geometrialtaan pyöreitä pysäköintilaitoksia. Näihinkin meillä on olemassa ihan hyvä ja tehokas konsepti, mutta johtuen tuon pyöreän geometrian haitasta, niin näiden hinta on ollut 38 prosenttia kalliimpi. Mutta mennään sitten tähän kolmanteen tapaukseen. Eli tällainen tilanne, että tilaaja palkkaa arkkitehdin ja arkkitehti suunnittelee sen kohteen siten, että siinä ei ole mukana tätä urakoitsijan ohjausta suunnitteluvaiheessa, ja tämän jälkeen, kun vielä tämä kilpailutus tästä kohteesta järjestetään siten, että urakoitsijalle ei anneta mahdollisuutta tarjota siihen tehokkaampaa ratkaisua. No, lopputuloksena tästä saadaan, että tällaisen pysäköintipaikan hinta on 75 prosenttia kalliimpi kuin tuollaisen konseptiparkkitalon. No sitten tuohon vielä, että ne kaikista kalleimmat pysäköintipaikat rakennetaan sitten sinne maan alle, ja Nämä maan alle tehtyvät pysäköintilaitokset, ne on aina tällaisia hyvin yksilöllisiä projekteja, että niistä mä en pysty antamaan tällaista keskivertohintaa. Ainoastaan mä oon tuossa näyttänyt muutamia esimerkkejä, mitä se voisi olla. No palataan sitten vielä tuohon Teron aiheeseen. Eli mitä se kaavoitus ja kaavamääräykset tarkoittaa sitten näiden kohteiden kustannuksiin. Mä taas keräsin siltä ensimmäisen sivun listalta, nämä julkisen hankinnan alaiset kohteet, mitä me olemme toteuttaneet Helsingin, Espoon ja Vantaan kaupungeille. Ja varsinkin Espooseen ja Helsinkiin me on tehty varsin suuri määrä näitä pysäköintilaitoksia ja näihin pysäköintipaikkoja. Joten näiltä osin mä itse pidän tätä tilastoa niin varsin luotettavana. Sen sijaan tuonne Vantaalle me on tehty selkeästi vähemmän näitä paikkoja, joten noihin Vantaan lukuihin mä suhtaudun hieman kriittisesti. Ja tässä pitää huomata se, että kaikki nämä kohteet on tehty niinku uusille asuinalueille. Eli sellaisille alueille, missä ei ole olemassa semmoista vanhaa rakennuskantaa tai vanhaa infraa haittaamassa sitä rakentamista. Eli erot johtuu ihan siitä, että minkälainen uusi kaava sinne alueelle on niinku, ö, piirretty. Ja tosiaan nämä alueet, missä nämä kohteet sijaitsee, niin nämä on Kruunuvuoren ranta, Jätkänsaari, Kiveenlahti, Finno, Kivistö. No me rakentajat usein hieman kritisoidaan sitä tapaa, miten tuo Espoon kaupunki kohtelee meitä rakentajia. Mutta tästä tilastosta kuitenkin nähdään, että tämä kaavoitus, kilpailuttaminen ja rakennuttaminen on kuitenkin tuolla Espoossa tehty varsin kustannustehokkaasti. Eli nämä LPA-tontit on Espoossa kaavoitettu siten, että se mahdollistaa hyvin tällaisen konseptin mukaisen pysäköintitalon rakentamisen. Ja lisäksi tämä kilpailutus on siellä Espoon kohteessa hoidettu siten, että urakoitsijat ovat pystyneet tarjoamaan heidän tuotantoteknologiaan parhaiten soveltuvan toteutustapanneen kohteisiin. No, katsotaan sitten hieman tarkemmin noita Espoon ja Helsingin lukuja. Eli samanlaisen pysäköintitalon rakentaminen on Helsinkiin maksanut 50 prosenttia enemmän kuin Espooseen. Euroissa tämä hintaero on 10 000 euroa per pysäköintipaikka. No, nyt tuossa nähdään että olemme toteuttaneet Espooseen noin 1700 pysäköintipaikkaa. Yksinkertaisella kertolaskulla tästä voidaan tehdä sellainen johtopäätös, että Espoon kaupunki on säästänyt 17 miljoonaa euroa näissä meidän tekemissä pysäköintipaikoissa. 17 miljoonaa. Ja huomatkaa, mä puhun nyt pelkästään näistä Firaan toteuttamista julkisen hankinnan pysäköintipaikoista Espo Espooseen. 17 miljoonaa. Ja nyt jos mietitään koko rakentamissektoria, niin tämähän on vain pisara meressä. Ja mä uskallan väittää, että ihan samaa ilmiötä tapahtuu kaikessa muussakin rakentamisessa, ihan niin kuin Tero äsken kertoi. No, onko tämä 17 miljoonaa sitten paljon vai vähän? No, tällä rahalla pystyisi esimerkiksi palkkaamaan 270 sairaanhoitajaa vuodeksi. Kiitos. aika huimia väittämiä. Ihan pikkasen aikaa ollaan vähän yliajalla, mutta pakko kysyä yksi kysymys sulta, Harri. Sä oot niin vakuuttava ja se jo palkkasit tässä mitä sairaanhoitajia niin Mihin sä sitten se oma autos parkkeeraisit? Espooseen, Helsinkiin vai Vantaalle? No tuota, paikkakunnalla ei niin väliä ole, kunhan se on tällainen tehokkaasti tehty pysäköintilaitos. Eli mä oon itselle ostanut tällaisesta viran tekemästä konseptiparkkitalosta pysäköintipaikan ja tuota, ihan niin kuin kaikki muutkin pysäköintipaikan ostajat, niin yleensä tähän samaan yhteyteen liittyy se, että mä olen ostanut asunnon. Ja asunnot on kalliita, asunto meni paljon rahaa, niin mulle oli tärkeää kuluttajana, että tämä pysäköintipaikka oli niin kuin kohtuuhintainen. Ja sitä tämä oli. Ja sitten niin kuin käyttäjän ominaisuudessa niin tämä Konseptiparkkitalo on niin kuin hirveän mukava ja helppo käyttää, eli siellä ei ole pilareita tai seidiä siellä liikennöintialueella autopaikkojen välissä, eli käytännössä autoa ei pysty kolhimaan tämmöisessä konseptiparkkitalossa niihin rakenteisiin. Ja se oli missä? Se oli Vantaalla. Katsotaan vielä, mitä vähän yleisö sanoo myös tähän meidän sun heittämään kysymykseen, niin mitä sieltä tulee sitten? Ja hankkeeseen saadut urakkatarjoukset ovat selvästi korkeammat kuin odotettiin. Kenen on syy? Aika selkeä vastaus, että tilaajan syytähän se kaikki on. Että... Ja Jukan viesti on mennyt hyvin läpi. Että sen... <laughs> Mutta jätetään tämä tähän, koska me ollaan aikataulussa hyvin kiinni. Niin kiitos tosi paljon, Harri kiitos. ja Tero.